Ok, eli mä oon ilmeisesti reviewer nyt. No tää on tavallaan niinku tutorial miten pelat sen, mutta samalla aikaan niinku enemmän se review, ok? Miten vain? Ja tää on mielestä mun pöytä näyttää kyllä likainen, mä tiedän, mä koitan korjata tää, vaikka naio. Ok. Joo, se on hyvä, parempi ok, eli tää ei oo se normal Exploding Kittens, tää on se Good vs Evil, joka mun mielestä on yhtä hyvää. Vaikka en oo pelannut sitä, mutta kaiket mitä mä oon nähnyt, ne on yhtä hyviä. Oikas hand reveal ilmeisesti, en mä tiedä. Joo. Mä tykkään tää, oota mä tässä otan. Ai joo, tää nikun promolta yhtä Netflix-showta. Ja siinä tää hauska korttivis lukee Let me guess, you've got a show to promote. Joo, ne teki ohjelma siitä. Oota, mä tässä koitan ei. Mä en keskittyä näihin englantilaisiin sääntöihin. Mä koitan saada tää niinku hyvin. Miten? Ok, eli nyt se, mitä mä tykkään, että täällä takana se sanoo Hey, don't read these rules. Reading is the worst way to learn how to play a game. Instead, go online and watch our instruction video, joka niillä on. Joka mä en aio pelata sitä, mutta mä aion laittaa se descriptioniin. Tai sä voit vaan laittaa tää itse. Mutta parempi idea on vaan miten vain. Onko mennä vaikka... Me katsotaan onko... Otetaan se pääsyy, miksi sä ostit tää peli. Se God Cat ja Devil Cat. Ja katsotaan aina nopea näyttämään. Nyt mä en käytä tätä, koska tää on mulle riikki. Tää tulee helposti, koska tää paperi. Siinä on tämmönen, joka pitelee näitä. Mut kuten näet, se on mulla riikki. Ei ihan, mutta silleen, että se on vaikeampi käyttää. Miten vain? Eli tässä on se pääjuttu. Nyt oota hetki. Joo, tässä. Otan ottaa vaikka tää. Tässä on 2 Exploding Kittenia. Tässä nää on God Cat ja... Tässä on God Cat ja Devil Cat. Mä menen laitan tähän lähemmäs, se näkyy. Tässä on, mä en varmaan zoomata miten mä oon. Tässä on God Cat ja Devil Cat. Ja tässä on siis tämmönen ihan normaali kortti. Jos käännän nää, kuten näet. Nyt se ehkä kuulostaa hyödylliseltä, koska se on helpompi löytää. Ja kyllä, mutta samaan aikaan. Jos sä pelaat korttia ja joku se tietää, että sulla on... Miksi mä käytän Devil Cat? Niin, jos se näkee sulla on tää, niin sit se voi varastaa. Mä jätän ottaa se, miten varastaa se myöhemmin, mutta miten vaan. Muistetaan päästä asiasta review. Miten vaan? Ok. Eli, kuten näet, tässä God Cat menee ja tähän Devil Cat. Simppeliä. Ja. Nyt, ota. Tässä on. Joo. Okei, eli tämä on Armageddonissa. Voin lukea sitä hyvin. Mä koitan löytää. Kyllä sä tarvitset lukea, mä voin selittää. Eli Armageddon. Sillä sä voit saada Devil Cat tai God. Mä en koko ajan saada Devil Cat ja God Cat. Joo. Eli tässä ne pelaa tämmönen peli. Kato. Tässä on nämä 2 korttia. Hei, pelataan vaikka se peli. Niin, et sä ymmärrät. Okay. Tässä on God Cat ja tässä on Devil Cat. Nyt. Ok. Kerro mulle, mikä näistä on God Cat? Mä annan sulle 5 sekuntia valita. Kumpi sä luulet on God Cat? Ok. Katsotaan, oliko sä oikees? Ja jos sä laitat kommenttiin, oliko sä oikees tai
älä huijaa. Niinku, mitä mä en? Nyt sanotaan vaikka sä Godcat, sä saat tämä kortti, joka voi käyttää ihan minkä vaan korttia, niinku ihan minkä vaan kortti, paitsi Exploding Kitten, koska niinku sä et käytä niitä. Ja kans Nope. Nyt sinne säännöistä selittää se syy miksi. Ja se syy tälle on, koska että se syy miksi tätä ei voi käyttää Nopena on koska niinku sit jos joku koetaan varassa, niinku sä voit Nopelta sit, joka niinku ei ihan anna järkeä, koska sit niillä voi olla Armageddon ja saada mahdollisuus. Ojakas, jos se joka tekee se, niin se saa sit se, mikä se ei valinnut. Ja sanotaan vaikka, eli kumpi puolesta, Devil Cat, no se on ihan kuin, annas mun ottaa, se on ihan kuin Exploding Kitten. Exploding Kitten, no sä hävit, jos sä saat semmonen, paitsi jos sulla on tämmönen Defuse. Sä saat yksi semmonen joka peli, no joka alku, joit sä saat yksi tämmönen joka alku pelistä, joit aina alussa. Joo. Ja sillä sä voit estää tää tai Devil Cat. Mä en aio selittää enempää. Tästä nyt. Miten mä ok. Eli nyt me ymmärretään se pääjuttu tästä. Joten ei paha, todellakaan ei paha. Ok. Nyt mä laittaa se vaan niinku, en mä tiedä, että joo tossa joo. Nyt tuossa oli kaikki ne erikoisjutut tässä, koska mä en ole tehnyt niinku ne Exploding Kitten video, mä vaikka selitän lisää. Mä oon jo selittanut Defuse, Exploding Kitten Armageddon. Mennään nyt vaikka, koska mulla on, hetki. Missä se? Nää on normaali catit ja näillä on 2 eri juttua, mutta se vaan sanoo yksi niissä korteissa. Se on niinku salainen juttu, mutta se on niinku säännös. Mitä vaan? Eli, jos käytät 2 tämmöistä samaa, se on pakko olla samaa, niin sitten, että jos sulla on 2 samaa tämmöistä normaalikissaa, sä voit, se on missä mä puhuin se, niinku, että sillä sä voit niinku varastaa kortti. Et sulla pelaajalla on niinku ne kortit kädessä ja sit sä otat yksi niistä. Joten tavallaan se on random, mutta siis niinku, jos sillä on Godcat, ajakas nopeet. Kun se Devil Cat on rajattu, se menee takas tähän, ja kun Godcat on käytetty, se menee takas tähän. Ok, miten vaan? Ja jos sulla on, sanotaan, 3 semmoista, sit sanotaan vaikka sun, niinku, että sä voit sanoa niinku Defuse, ja sit jos sillä pelaaja on Defuse, se antaa sulle se, mutta jos sillä ei ole Defuse, silloin se on hyödytön, niinku se haaskaa. Joten sun pitää olla tarkka siitä, kumpaa sä käytät. Ojakas nopea vahinko, mitä moni ihminen jostain syystä tekee tässä pelissä. Sanotaan vaikka, niinku, että jollakin on niinku Devil Cat niiden kädessä ja silleen. Ne käyttää 3 semmoista ja sanoo Godcat. Eli ne käyttää 3 tämmöistä ja se on Godcat. Niin älkää tehkö niin, käyttäkää vaan 2, koska te näette siellä takana, että se on Godcat. Se on helppo vahinko tehdä, mutta niinku, kun sä tiedät, että ei tehdä se, ja se on silti niinku helppo, mutta vähän vaikeampi. Mitä vaan? Sitten puhutaan Feral Catista. Nyt Feral Cat on ihan mikä vaan näissä korteissa. Sä voit tehdä sillä 2, 3, ihan mikä vaan semmoista. Ok. Nää kissat on tehty, ne normaalit ja Feral Catit. On vielä muutakin kyllä. Ai, no vaan tiedät, koska tää on tässä. Reveal the future. Sä näytät kaikille, ei vaan itsellesi, kaikille, älä välitä tausta. Niin sä annat kaikki ihmiset nähdään ne top 3 korttia. Katsotaan vaikka tää. Ja jos mä katson tää, me nähdään se. Tää on se ylin kortti, Night Cat. Sitten meillä on Feral Cat ja sit Favor. Se on hyvä sulle mukaan vastustajille. Mä tiedän, mä en laittanut ne oikeesen sun päikulle. Tässä sun tässä niinku laittaa, niinku, koska tää oli 3. Sä ymmärrät se varmaan.
Se oli se. Sitten, mitä muuta? Nope. Tää on mun lempikortti. En mä tiedä vaikka. Mä tiedän. 3 trollcattia. Nope. Ok sitten. Horsecat ja Feral Cat. Nope. Mun on pakko saada siis rajoittaa. Mä tiedän. Armageddon. Milloin sä ymmärrät? Nope. Arva mitä tässä kortti, joka kyllä auttaa minua, mutta se kasvattaa sinua. Joten arva mitä see the future. Kyllä sä oot oikees, mut nope. Sä teit pieni vahinko. Koska mä voin nope. Kyllä sä voit nopata. Nope. Se on hullua, mä tiedän. Nope war on oikea. Tiedätkö nope war on oikea taktiikka? Joku käyttää nope, sit sä käytät nope, sit ne käyttää nope. Joo. Sitten mut nopea juttu, että sä on 2 korttia, mitä et voi nopata. Se on Devil Cat ja Diffuse. Totta kai sä voit jakaa se Devil Cat ja Exploding Kitten, mutta niinku, ne on jo niinku helppo tajuta. Seuraavaksi meillä on Attack ja Targeted Attack. Se ero tässä on, Attack on niinku sitä seuraavaa vastaan. Ja nämä molemmat tekee samat, että se on 2 vuoroa. Mutta Targeted Attack, se ei ole pakko olla se, joka on seuraava. Se voi olla joku toinen. Joka tarkoittaa siinä, kiitos, niin tarkoittaa siinä, kun sä pelaat 2 pelaajaa, niin kun sä pelaat 2 pelaajaa, sä tiedät niinku se, että on vaan 2 pelaajaa. Aion mä just tässä, että mitä sanoin, tää niinku 2-5 peli, miten vain, ja ei ikärajas, vaan niinku pelais niin, että sä voit tehdä niinku, että sä otat vaikka 2 pelaajaa, vaan ei väliä kumpi sä käytät, niin se silti menee samaan, mut hei, se on tietysti hieno. Ojakaa se ei. Haluatko kuulla tämän hassuun? Targeted attackilla sä voit attackaa itteesi niinkun. Ja niinkun mä tiedän, että kuulostaa tyhmät, mut tietyissä tilanteissa tuo on kyllä fiksua. Seuraavaksi meillä on Raising Heck, joka tekee, että sanotaan vaikka, että sä otat se alin kortti, mutta ehkä mä teen tää niinku, että se antaa enemmän järkeä, niin sanotaan vaikka se alin kortti on pommi, no sä voit olla niinku, ei, en halua sitä. Ja sä vaan et ota sitä. Ja kyllä, mä oon tehnyt sen vahinko, että mä unohdin sen sääntö. Aina lue, miten sä, älä tee sitä sama vahinko, niinku, aina lue, miten se seuraavaksi on Shuffle, ja se tekee mitä se sanoo. Sä vaan otat se korttipinnu ja shufflaat se. Minä käytän Shuffle. Okay. Ja nyt, koska mä tiedän tää Exploding Kitten ei olla ylin, vaikka mulla ei ole evidence, mä silti aion ottaa se. On varovainen milloin käytän se voi olla sua vastaan. Nyt meillä on meidän vikakortti, joka on Favor. Eli sä käytät Favor ja sä et ota korttia, ei. Se pelaaja antaa sulle kortti, eli ne voi antaa sulle ihan roskaa. Nyt, totta kai nuo ei ole kokonaan ne ainutta, siis kaikista korteista on niin erinäköisiä. Mutta, hei mä luulen, nyt on hyvä aika sanoa 1–10, niin mitä mä ajattelen nyt. Mä en ottaa joitain juttuja niin ajatuksen niin ekaksi. Onko tämä peli hauska? Nyt 1–10 tää peli on hauskuudessa 8/10. Joo, ok. Sitten se miltä se näyttää. Se on 10/10, niin kuin, ei vitsi. Ja vikaksi ne säännöt. Kutsumaan hulluksi, mut niin kuin,
7, joka tekee se overall 8,5. Joten nyt on se kysymys, joka aikoo olla se pääkysymys näistä tässä sarjassa. Pitäisikö sinun ostaa se? No jos mä mun mielestä ei ole väliä mikä Exploding Kitten peli. Niinku, osta vaan Exploding Kitten, niinku, älä edes osta, niinku, pelaa se online-versio. Tee se nyt! Mutta jos sun pitäisi ostaa tää,